Elikkä tässä on vasemmalta oikealle Rattlin minnouspuuni Fire Tiger väreissä. Sitten on toi helmiräsänen tämmönen hopeinen tai kultainen, vähän riippuu mistä kulmasta kattoo. Sitten on Bete Crocodile, vähän tämmönen, nää on pikkusen eriväriset erivärinen tää vatsa näillä. Ja sitten on vielä tämä Kuusamo, legendaarinen Kuusamo professori ruohikkosuleuksella kanssa. Itse asiassa tää ei oo professori, tää on räsänen. Mutta niin kuin samantapainen kuitenkin. Eli katsotaan, tuleeko kalaa. No niin, eli ollaan saavuttu tähän lumpeikon reunaan ja koitetaan tästä heittää pari heittoa tonne. Tää on kyllä kiva tää Rattlin minnari, kun tällä voi heittää ihan tonne lumpeisiin ilman, että tää jää kiinni. No nyt tää jäi vähän, mut tää on vaan ainoa, että toi yleensä menee noiden lumpeiden yli. Toi minnauspuuni, niin se on vähän hankala vaan sen kannalta. Mutta ihan hyvin tällä tohon pystyy heittelemään. Tuo hauen kalastus meni vähän niin kuin meni ja päätin sitten tulla tähän koskelle vielä vähän heitteleen perhoa. Perhona tosiaan meillä on tämmönen ihan tavallinen harmaa larva, tumman ruskea larva oikeastaan. Ja kun tää vesi täällä on tosta vaaleanruskeata, niin se on tosi hyvin toimii kaloille se väri täällä. Kala! Pieni ahven. Tosi pieni. Päästetään takaisin kasvamaan. Tän kokoista mä en ota. Sinne se. Noin, sinne lähti. Eka kala. Nice. Kirreähän tässä koskessa ei juuri ole, koska ne istutetaan tohon pari kilometriä ylemmäs jokea ja aika harvoin ui. Ja sehän tuli. Tuntuu isommalta, mikä ahven tääkin. Tääkin on ihan hyvän kokoinen raitapaita. Tää on jotenkin niin mukavaa. Tässä tuntee ne tärpit kädessä ihan eri lailla kuin virvelöinnissä. Kuten nyt. Mikä tää on? Tää on jo vähän paremman kokoinen. Ui. Säyne. Säynävä. Nyt siellä on kirre kiinni. Vai mikä tää on? Onks tää kirjolohi vai onks tää taimen? Ei mitään hajoa. Ei ku... Hauki. Se onkin hauki. Mun kirjolohi olikin hauki. Mä vietinkin, että potkii ihan eri lailla kuin... Pikkusen koukku suupielessä, niin ei katkessa mun siimoja. Nui. Tää on muuten mun isoin hauki, kattokaa. Nyt on hauki kiinni. Ei mikään iso, mutta hauki kuitenkin. Tuu sieltä pikkuhauen tirruutta ja voi, että pikkunen hauki. Mä luulen, että mä otan tän nyt evääksi, koska tässä lähellä on tommonen grillikatos, jossa voi paistaa näitä. Tämmönen kala on kiinni. Otti ihan rannasta, siis uitteli viehettä rannassa ja otti tämmönen 50 ahven, tosi pikkunen tääkin. Semmonen ahven. Bye bye. Ja otti taas kun uitteli uistinta tossa rannan lähellä. Tääkin on tosi pikkunen, tää on vielä pienempi kuin se eka. Tää on vaan 40 grammanen sanoisinko. Pikkusen vaan kissuu pielestä, niin tää pääsee takaisin kasvamaan. Tämmönen kelta-oranssi, onko tää nyt liitsi, niin siiman päässä. Tosiaan täällä on ihan järkyttävä tulva.
toi kosken imu on nyt tosi kova, että mä en tiedä olisiko se virveli sitten nyt ollut parempi tämmöisellä tulvalla, mutta olin ylimielinen ja otin perhon. On vahvoja kaloja kyllä! Siis kädet tärisee vieläkin, saataisiko tää nyt haavittua? On nätti kirjolohi. Ja siis... Nui. Ei oo iso, tosi pikkunen kuin mikä, mutta kauden viimeinen kirjolohi. Tai jatketaan vielä hetki ja katsotaan, että tulisiko toinen. Mutta kuitenkin kesän viimeisiä kirjolohia, tosi nätti. Ja nää on siis täällä purossa, vaikka näitä on hyvin vähän. Siis nää on, tätäkin sai kalastaa 3 tuntia tätä yhtä, niin näiden laatu on niin hyvä siis. Tääkin on niinku taimen. Siis ihan, kun tää on täällä purossa pari vuotta ollut, niin tää on laihtunut tämmöiseksi normaaliksi. Eikä oo semmonen pullalohi niinku ne mitkä on just istutettu. Näinen kala. Tää oli työvoitto nimittäin. Mä oon kalastanut nyt 2,5 tuntia täällä hirveässä sateessa. Ja saatiinsahan se ahvenkin sieltä sitten vihdoinkin. No niin, päästetään Moisiojoen ahven takaisin kasvamaan. Mitä se hyppäsi vielä kun heitin? Tosiaan tosta nappas, heitetään uudestaan. Uusi heitto siihen, jos ottais toinen ahven. No niin, eli tosiaan me oltiin tänään tuolla Tammerkoskella Koskipuistossa kalassa. Ja saatiin yksi tämmönen tosi nätti ahven. Tää tuli tuolla Salmo Hornet Vaapulla tämmönen 200 grammanen ahven. No ei nyt ihan, mutta 150 grammanen tällainen. Ja sitten 2 kirjolohta seuras mun viehettä. Mutta ei tarttunut kiinni. Tehnyt itse asiassa yhden kalastusvideon tästä jo. Se oli se ahventa lähiojasta. Ja hei! Ui. Nyt on hyvän kokonen. Se siis niinku, mä olin nostamassa tätä perhoa tällä uuteen heittoon ja se hyppäsi vielä sen perhon perään. Tästä näin vauitteli. Tossa kohtaa otti. Tuon kiven vasemmalla puolella. Noni! Ui juma! Nyt siellä on taimenkin. Siitä väkäsetön koukku ei tee damagea kalaa ja näytille. Kattokaas mikä. Siinä on taimen. Rasvaivellinen luonnon taimen. Päästään takaisin kasvamaan. On siellä kala kiinni. Tämä ei kyllä ole taimen. Tää on kirjolohi. Tuli ekalla heitolla tästä ihme ojasta. On löysä kirjolohi. Kattokaa mikä uin. Näittekö? Hauki kävi. Se oli Mitä Siis näittekö minkälainen hauki? Sen pää oli varmaan tän kokonen. Tuo olisi varmasti ollut mun isoin hauki. Lampihauki meillä tänne. Aika pieni. Ei oo mikään iso, että pikkunen kuin mikä. Päästetään siitä takaisin irti. No se irtos itsestään sinne. Hei, se jäi vielä tuohon. No sinne lähti. Ensimmäinen kala saatu GoPro-videolle. Nice. Meillä on siellä pikku hauki kiinni. Ei se ole mikään pienikään. Tää saattaa olla itse asiassa reissun isoin. Se on ei ole tosta pahasti kiinni, niin voidaan päästä se takaisin. Oottakaas katsojat hetki, mun pitää ottaa pihdit. Katsotaas. Sori, pitää laskea nyt toi. Joo, se on suun ulkopuolelta kiinni, niin ei tarvita edes pihtejä. Otetaan vaan tosta kiinni ja koukku irti. Semmonen hauki. No, sinne lähti. Saatiinhan sieltä tästä vielä yksi hauki sitten ylös asti. Tosiaan me ollaan nytten rantauduttiin veneellä tämmöiselle pienelle saarelle. Tässä on aika hyvin kaislikkoa ympärillä, niin
tässä voi ihan hyvin heitellä. Me oltiin tuolla äsken heittelemässä ja saatiin sieltä yksi hauki ja nyt tuli sitten tästä saaresta toinen. Et ihan hyvin on mennyt ja nyt mä oon tällä reissulla saanut jo itse asiassa oon saanut 6 haukea. Kala kiinni, mikähän tää on, vaikuttaa kirreltä. Ei et mene, joo se on kirjolohi. Ja muuten ihan hyvän kokonen. Jos saatais se ylös asti vielä. Mustalla liitsillä tuli, eli näköjään tää musta liitsi on ottipeli ihan joka paikassa. Kyllä nyt se tulee, ei tää on sen verran pieni, niin tälle ei tarvi mitään semmosia erikoisempia väsytystrikkejä tehdä, elikkä tätä on vaan, oho! Tää ranta muuten, tää oli suhteellisen pettävä. Noi! Sillä taas kala kiinni. Mikähän tää on? Tää ei kyllä tunnu kirreältä. Mä luulen, että tää on taimen. Mikä tää on? Se on puronieriä! Elämäni ensimmäinen puronieriä. Nyt on hieno fiilis nimittäin. Oi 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 oi. Se on puronieriä. No, käyhän se näinkin. Kattokaa, kun on kaunis kala siis. Ei vitsi minkälainen. On se hieno. Kiinni. Tää ei oo kyllä koolla pilattu hauki. Mutta se on hauki kuitenkin. Yes! Yes! Nyt jos me vielä saataisiin jostain ylös. Ei oo kyllä kovin iso hauki, mutta kala kuitenkin. Siis kattokaa. Vihdoinkin kala, kun mä oon nyt noin 5 kertaa käynyt kalassa ilman mitään. Ja nyt tulee vihdoinkin kala. Siis yes. Hyvät ihmiset, meillä on siellä kala kiinni. Ensimmäinen kala. Tää onkin ihan hyvän kokoinen taimen. Pitää nyt käyttää kelaa, on sen verran iso kala. Paitsi et eipä tää nyt hirveä iso, tää vaan käyttää virtaa hyväkseen. Mutta otti niin yllättäen. Mitä? Älä nyt ui sinne. On komea taimen. Tosi komea. Mistä me saatais tää ylös tää kala? Tää ottaa tosta toi haavi. Nyt se otti niin yllättäen. Heti kun heitin, niin perho ehti tyyliin pudota. Ja tää otti. Tosi hyvän kokoinen taimen. Jos se saatais vielä ylös asti. Tää virta on vaan niin voimakas tässä, niin tää on hankala saada ylös tästä. No nyt se tulee, se alkaa olla sen verran väsynyt. Noi! Siellä on meillä taimen, yes! Kattokaa, kun on nätti taimen. Tää muuten saattaa olla ihan aito luonnontaimen. En oo ihan varma. Tai sit tää on poikasistuksesta. Päästetään takaisin kasvamaan. Heippa! Mutta siis tosi nätti taimen. Mä veikkaan, tossa oli niin puhtaat ne värit, että se saattoi olla jopa niin kuin ihan oikea luonnontaimen. Eikä mikään rasvaevänsä takaisin kasvattanut istari. Tehän siinä mun edellisessä videossa osa teistä epäili sitä, että se taimen olisi saattanut olla pelkkä rasvaevänsä takaisin kasvattanut istari tai poikasistuksesta kotosi oleva kala. Mutta tosta mä en oo ihan varma, koska tuolla näytti olevan niin puhtaat ne värit, että toi olisi saattanut ihan oikea luomutaimen. Tosiaan tuli tällaiseen streameriin tämmöseen. Tää näyttää tässä aika laimelta, mutta tää on veden alla tosi elosan näköinen. Mutta joo, eka kala ylhäällä, alkaa aurinkokin jo sen verran laskea, niin mä luulen, että kohta lopetellaan, mutta jatketaan nyt kalastassa vielä hetki.